Miten sä voit kuvitella, että asiakas löytää ne, jos niitä joka päivä siirrellään? Meni jo! Ne on aina ollut tuolla alahyllyllä. Ootko sä siirtänyt nämä kookkosmaidot johonkin? Kyllä. Kyllä mä sen klopin työt tiedän. Maarit Salin on vanha juoppo. Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Hei, lata, nyt noin! Appelsiinipuutikkuja manikyyriä varten ei ole, mutta pistetäänkö tilaukseen? Mites, onko kynsilakkari? Eduskuntaan. Siis mulla ei ole aikomustakaan hyppiä enää. Sillalta alas, junan eteen. Joku roti sentään. Jep. Juoppoja ja narkkareita junan eteen. Mitä? Kirsikka, peruna, muussi, tomaatti, nakki, mozzarella, kiisseliä. Mun ei tarvitse kuunnella tollasta. On pomo käskenyt mun levätä ja minähän lepää. Muutako mä tonne takahuoneeseen vai? Takahuoneeseen. Taneli! Tappomerkki. Tanja! Tanja, oot sä täällä? No en. Hyvä! Voi helvettiä. No en. No niin. Pakkohan mun on jotain tehdä. Seppo, suus kiinni nyt. Seksi, Seppo. Sillalta alas. Sopii yrittää. Sitä mä just en halua. Sä et varmaan enää halua, että mä muutan teille. Seppo, suus kiinni nyt. Seppo, hei. Vessassa oli täyttä. Tää on tehty isoäidin reseptin mukaan. Tämähän on mustamies. Mustamies. Mutta nyt, kulta, nyt me unohdetaan Julia. Mustamies. Muuten vaan, juorusit musta naapurin rouville. Ehkä me ollaan. Petihommat pelittää. Pidäs mielessäsi, kuka sun esimies täällä oikein on. Sanonko mä sulle, mitä mä kohta sanon vahingossa? Se, että sä oot vanha juoppo, jonka mä muinoin löysin puskista sukkahousut repaleisena. Tappomerkki. Ja te ette lähde mihinkään. Niinpä. Täytyy sanoa, että teillä noi systeemit pelaa, että kiitoksia vaan. Terve. Tukkukuorma. Tuleeko sulle jotain muuta? Tukkukuorma. Tuleeko sulle jotain muuta? Turvekylpy. Haluaisitko, että mä tuun mukaan? Turpo kiinni. Tyttö, nyt hiljaa. Tyttö, tuli asiakkaita. Tää ei oo mikään kirjasto. Täällä olisi kahvia. Eli täällä tehdään työt sillä tavalla, kuin mä haluan. Täällä on asuntoesittely. Voi perhana sun kanssas. Vähän toista luokkaa kuin meikäläinen. Liikö? Vähän toista luokkaa kuin meikäläinen. Liikö? Ymmärrän. Äläkä yhtään yritä väittää mitään muuta. Voi helvetti! Voi hemmetin pitkä könsi. Tietääkseni. Ties vaikka se Osterilautanen olisi katettu just sulle. Tappomerkki. Takahuoneeseen. Taikavarvu. Sinuhan se kauppaa. Sä oot pettänyt maaton häntä Heikin kanssa sängyssä. Sulla unohtu vaihtorahat mun kauppaan. Sinä turpa kiinni nyt! Sinne meni. Sinne vaan. Junan eteen. Ja vielä pesäpallo mailalla. Jep. Hei! Seis! Seppo, hei. Seis! Seppo. Kyllä sä oot melkoinen sonni. Seppo. Ei kai vaan sun sydän. Seppo. Seppo. Voi helvetti! Tämähän on mustamies.